Mielenkiinnolla odotan Fuugan valmistumista ja sitä akustiikkaa. Siis funk-musiikkia mä halusin kuulla, mutta totta kai mä kanssa rakastan niin palettia ja kaikkea tanssia, niin se on ihan kiva, jos saa niin vähän sitä kaikkea sinne. I would love some rock and roll music, good beer with it. No jotain indie-musaa, esimerkiksi Helmi Marleena olisi kiva. Opera would be great. Operatic music would be great to have, and symphonies would be great to see here as well. Aika massiiviselta näyttää ja semmoiselta komealta mun mielestä. Ei pistä silmää ollenkaan, ja jos kaikki rakennukset olisi sellaisia, niin olisin tyytyväinen, mutta kaikki ei ole. Sitä on kauan odotettu. Vihdoin tulee. Hyvää huomenta ja tervetuloa Turun kaupunginteatterin suurelle näyttämölle. Tänään meillä on ilo tarjota teille, hyvät median ja yhteistyökumppaneiden edustajat, jotakin ennen kuulematonta. Sillä nyt on aika siirtää katse Turun uuden musiikkitalon rakennusurakasta sen soiviin sisältöihin. Minä olen kaupunginteatterin näyttelijä Markus-Ilkka Uolevi ja on äärimmäisen suuri ilo ja kunnia juontaa tämä lanseeraustilaisuus, josta alkaa Fuugan julkistuskevät. Siinä missä tällä Turun kaupunginteatterin rakennuksella on takanaan jo liki 65-vuotias historia, ei naapurissa kohta sijaitsevalla Fuugalla ole sitä vielä päivääkään. Joten mikä sen parempaa kuin aloittaa yhteinen matka ja tulevaisuus tästä hetkestä. Onnellisena sattumuksena vielä 5. päivänä helmikuuta, joka on Johan Lundvik Runebergin päivä, yksi suomalaisen kulttuurin merkkipäivistä. Ennen kuin päästän ääneen kulttuuriministeri Mari-Leena Talvitien, haluan nopeasti mainita, mitä musiikkitalo merkitsee juuri tällä sijainnilla Aurajoen syleilyssä Turun kaupunginteatterin naapurissa. Se on ennen kaikkea poikkeuksellisen suuri satsaus kulttuuriin, niin Turun kuin koko Suomenkin mittapuulla. Ja jatkossa meidän onkin ilo kutsua aluetta kulttuurirannaksi, joka kattaa 30 000 neliötä ja 5 salia puhtaasti taiteelle. Seuraavaksi kulttuuriministeri Mari-Leena Talvitien tervehdys Helsingistä. Hyvät kulttuurin ystävät, kaupungin johto, rakentajat, median edustajat ja muut paikallaolijat. On ilo juhlistaa tänään jotain ainutlaatuista, syksyllä avautuvaa ja pitkään odotettua musiikkitalo Fuugaa. Samalla saamme kuulla ohjelmistosta ja kurkistaa jo uusiin tiloihin. Fuuga ei ole vain upea kulttuuri- ja taiderakennus, vaan siitä tulee kaupunkilaisten kulttuurielämän uusi sydän, tekijöiden kotipesä ja turkulaisten olohuone. Yhteinen paikka, jossa voi kokoontua, kokea kulttuuria ja jakaa kokemuksia sekä nauttia unohtumattomista elämyksistä. Oli ilo esitellä viime keväänä eduskunnalle valtioneuvoston kulttuuripoliittinen selonteko, joka oli valmisteltu laajasti kulttuurialan toimijoiden kanssa. Eduskunta käsitteli selontekoa useassa valiokunnassa ja sivistysvaliokunta työsti siihen mietinnön eli eduskunnan kannan selontekoon. Selonteko linjaa maamme taide- ja kulttuuripolitiikkaa 2040-luvulle asti. Sen mukaan kulttuuri kuuluu kaikille ja kulttuuri on jokaisen oikeus. Selonteon toimenpiteiden kautta tavoitteenamme on monimuotoinen, saavutettava ja yhdenvertainen kulttuuri kaikille taustasta riippumatta. Ajattelen, että musiikkitalo Fuuga tekee tätä todeksi. Se ilmentää kulttuuripolitiikan tulevaisuutta, jossa kulttuuri toimii myönteisenä muutosvoimana, luo hyvinvointia, vahvistaa demokratiaa ja tuo meidät yhteen. Ajattelen, että kulttuuri on kaikkea sitä, joka kutsuu ja tuo meidät yhteen ja vahvistaa siten meidän yhteisöllisyyttä. Kulttuuri uudistaa yhteiskuntaa, avaa siltoja, avaa uusia näkökulmia ja syventää ymmärrystä toisiamme kohtaan. Se on osa kaikkea sitä, mikä tekee yhteiskunnastamme elävän, inhimillisen ja kestävän. Aikana, jota varjostavat monet kriisit ja epävarmuudet, kulttuuri luo toivoa ja erityisesti musiikille ja taiteelle omistetun talon rakentaminen antaa toivoa.
Musiikkitalo Fuuka korostaa kulttuurin ja sivistyksen erityistä asemaa suomalaisessa yhteiskunnassa. Kulttuurin kautta kohtaamme ihmisenä olemisen suuret kysymykset tavoilla, jotka synnyttävät ymmärrystä niin omaan itseemme kuin toiseen, purkavat ennakkoluuloja ja kannustavat muutokseen. On merkityksellistä, että kulttuurin kautta kokoonnumme yhteen ja luomme uusia yhteisiä muistoja. Tärkeää, että tällaisille kokemuksille on houkuttelevia, toimivia ja hyviä puitteita. Ja Fuuka on vielä kaiken lisäksi Aurajoen äärellä. Tämä vuosi on monella tapaa myös erityinen kulttuurivuosi Suomelle. Tulemme järjestämään maalis-huhtikuussa valtakunnallisen kulttuurikiertueen. Kulttuurikiertueella esittelemme kulttuuripoliittisen selonteon toimeenpanoa ja kuulemme alueiden toimijoiden ajatuksia niiden toteuttamiseen yhdessä ministeriön, kulttuurilaitosten ja taide- ja kulttuurikentän sekä kuntien ja maakuntaliittojen kanssa. Samalla keräämme ehdotuksia Suomi 110 juhlavuoteen liittyen. Tavoitteenamme on kerätä 110 suomalaisesta kulttuuritekoa. Kulttuurikierros alkaa Euroopan kulttuuripääkaupungista Oulusta ja päättyy upeaan peruskorjattuun säätytaloomme, rakkaaseen kotikaupunkiimme. Lisäksi 15 vuoden tauon jälkeen meillä on taas yksi Euroopan kulttuuripääkaupunki, Oulu, yhdessä 39 muun kunnan kanssa. Tammikuussa kotikaupunkini Oulu vastaanotti teiltä, hyvä Turku ja hyvät turkulaiset, kapulan, jonka myötä kulttuuripääkaupunkivuosi 2026 käynnistyi koko viikonlopun mittaisella 200 erilaisen kulttuuritapahtuman avajaisfestareilla. Tasavallan presidentti Alexander Stubb avasi kulttuuripääkaupunkivuoden ja Turun protokollapäällikkö Mika Akkanen luki ensimmäistä kertaa julistetun Oulurauhan. Ihmiset olivat liikkeellä ja Oulussa sai nähdä ja kokea nyt monenlaista ainutlaatuista kulttuuria. Alkuvuodessa on vahva saamelaisteema niin oopperassa kuin taidenäyttelyssä. Oli kunnia tutustua tasavallan presidentti Stubbin kanssa enänkielellä maankielinäyttelyyn, jossa on yli 75 saamelaistaiteilijan teoksia Oulun taidemuseolla. Itse asiassa vappuun asti nähtävillä. Sekä nähdä Ovla, maailman ensimmäinen saamelaisooppera, jota esitetään vielä muutama viikko helmikuussa Oulun teatterilla. Toivottavasti oulaisten lisäksi nämä ja muut ajankohtaiset kulttuuriteemat saavat ihmiset liikkeelle pohjoisen lisäksi valtakunnallisesti ja kansainvälisesti. Sitten takaisin Musiikkitalo Fuukaan. Haluan kiittää kaikkia teitä, jotka olette olleet tekemässä tästä totta. Erityisesti kiitän Turun kaupunkia, kaupungin johtoa ja päättäjiä, jotka ovat aikanaan tehneet valmistelut ja päätökset. Ne ovat merkki rohkeudesta investoida kulttuuriin, sen tekemiseen ja kokemukseen sekä ihmisten hyvinvointiin ja yhteisöllisyyteen. Kiitän myös hankkeen keskeisiä tekijöitä, Kulttuurirantaa, Turun kulttuuritoimijoita, suunnittelijoita, arkkitehtejä, rakentajia. Suurten rakennushankkeiden taustalla on lukematon määrä saumatonta yhteistyötä, vankkaa ammattitaitoa, työtunteja ja Fuuka tuo tämän kaiken näkyväksi. Hienoa, että samalla myös Turun Filharmoninen orkesteri saa arvoisensa oman kotipesän. Modernit harjoitus- ja esiintymistilat luovat parhaat mahdolliset edellytykset yhteiselle tekemiselle ja taiteelliselle työskentelylle. On hienoa, että Fuukassa toteutuu myös prosenttitaideperiaate. Sen ansiosta julkinen taide on läsnä sekä rakennuksen sisä- että ulkotiloissa ja taiteilijoiden työ tulee näkyväksi osana kokonaisuutta. Tiedämme, että kulttuuri vahvistaa kaupunkien elinvoimaa sekä lisää veto- ja pitovoimaa. Kaupungeissa, jossa on monipuolinen ja elävä kulttuuri, viihdytään, innovoidaan, voidaan hyvin. Silloin myös monenlainen aktiivisuus ja yhteisöllisyys vahvistuvat. On hienoa, että Fuukan muunneltavat tilat ovat avoimia monenlaisille tapahtumille. Ne tulevat varmasti houkuttelemaan erilaisia ja myös uusia yleisöjä.
Olen vakuuttunut, että Fuga tulee houkuttelemaan Turkuun yhä enemmän kotimaisia ja kansainvälisiä vieraita, arkkitehtuurin ja musiikin ystäviä sekä huippuluokan taiteilijoita. Olkoon syksyllä avattavassa Fugassa siis matalat kynnykset ja katto korkealla, eli toimikoon se paikkana, jonne jokainen voi tuntea olevansa tervetullut, kokea olonsa kotoisaksi ja jossa voi nauttia taiteesta ja kulttuurista yhdessä toisten kanssa. Ensi syksynä, kun Fugan ovet vihdoin avautuvat suurelle yleisölle ja talo kirjaimellisesti soi musiikista, puheensorinasta ja yhteisistä tunnekokemuksista, me Turussa voimme röyhistellä rintaa kansainvälisessä vertailussa pärjäävälle konserttitalolle. Fuga nousee pian Suomen vierailukohdelistan kärkeen. Miksi? Sen meille kertoo musiikkitalon johtaja Samppa Rinne. Hyvät ystävät, arvoisat yhteistyökumppanit, median edustajat ja kaikki, jotka olette täällä tai linjoilla tänään. Tänään Fuga astuu esiin. Päästään vihdoin kääntämään katseet toimintaan ja sisältöön. Haluan aloittaa kertomalla teille, mitkä ovat mun odotukset. Mun odotukset on yleisössä. Haluan nähdä Fugassa kaikki turkulaiset, kaikki läheltä ja kaukaa. Haluan nähdä täällä matkailijat, turistit, vierailijat. Ihmiset, jotka tulevat Turkuun ja löytävät täältä jotakin ainutlaatuista. Ennen kaikkea haluan, että Fuga tuntuu meidän omalta. Paikalta, johon on helppo tulla. Paikalta, jossa jokainen voi löytää jotakin itselleen, riippumatta siitä, millainen musiikkisuhde tai kuinka usein konserteissa käy. Kiitos kulttuuriministerille arvokkaista sanoista. Allekirjoitan puheenvuoron ja haluan meidän puolestamme kiittää äsken mainittua valtaisaa joukkoa, joka on mahdollistanut ja tehnyt kaiken tähän asti sen työn. Haluan esittää suuren kiitoksen Turun kaupungille. Fugan rohkea satsaus kulttuuriin, ja juuri nyt se on poikkeuksellisen merkittävä teko. Tässä ajassa on helppoa pienentää tavoitteita, mutta Turku on tehnyt toisin. Turku on päätänyt investoida kulttuuriin, elämyksiin ja tulevaisuuteen. Tämä ei ole vain rakennushanke. Tämä on viesti siitä, millainen kaupunki Turku haluaa olla. Avoin, elävä, kunnianhimoinen ja utelias. Siitä me saamme kaikki olla aidosti ylpeitä. Fuga seisoo nyt vahvana, mutta vielä tärkeämpää on se, mitä sen sisällä tulee tapahtumaan. Fuga on turkulaiselle kulttuurikentälle superboosti. Se mahdollistaa tekemistä tavalla, jota ei ole aiemmin ollut. Uudet tilat, useampi sali, erilaiset mittakaavat. Se avaa ovia tekijöille, tuottajille ja yleisölle. Se luo tilaa kokeiluille, kohtaamisille ja uusille yhdistelmille. Kun tehdään uutta, myös meidän taustalla on tapahtunut muutoksia. Muutos teatteriyhtiöstä kulttuurirannaksi ei ole vain nimi tai organisaation muutos, se on ajattelun muutos. Me emme enää keskity yhteen taloon tai yhteen taidelajiin. Me rakennamme kokonaisuutta, jossa kulttuuri elää monessa muodossa. Useampi sali, useampi sisäänkäynti, paljon tekijöitä, useampi tapa osallistua. Ja samalla positiivisesti tuntematon tulevaisuus. Me tiedämme suunnan ja matkan varrella tulemme varmasti tekemään jotain, mitä nyt emme vielä osaa edes kuvitella. Nyt voimme laittaa maksimaalisen panoksen siihen, mikä on kaikkein tärkeintä, sisältöihin ja musiikkiin ja ihmisiin. Tässä kohtaa kaiken keskiössä on Fuga. Fuga on kaiken musiikin koti. 15 000 neliöön musiikille, elämyksille ja kohtaamisille. Konserttisali, ateljeesali, ravintolat, taide ja arkkitehtuuri. Mutta ennen kaikkea siitä, että täällä musiikki saa olla monimuotoista, elävää ja yllättävää. Fuga ei ole yhden genren talo. Se ei ole yhden yleisön talo. Se on klassinen ja moderni. Fuga soi kaikille. Tätä ohjaavat meidän ohjelmiston suuret linjat. Ensinnäkin monipuolisuus. Eri genrejä, eri yleisöjä, eri mittakaavoja. Haluamme, että ohjelmisto elää ajassa ja puhuttelee laajasti. Toiseksi saavutettavuus. Kynnys sisään pidetään matalana sisällöllisesti, fyysisesti ja henkisesti. Fugaan uskaltaa tulla, vaikka ei tietäisi etukäteen kaikkea. Kolmanneksi laatu.
Tämä talo on rakennettu maailmanluokan puitteilla ja se ansaitsee sisällön, joka kestää vertailun ja antaa tekijöille parhaat mahdolliset olosuhteet. Ja 4. yhteistyö. Se on kaikki kaikessa. Tästä päästään siihen asiaan, joka on minulle tekemisessä kaikista tärkein ja keskeisin. Fugaa tehdään yhdessä. Kumppanuusmalli on Fugan ydin. Turun Filharmoninen orkesteri, TFO saapuu Fugaan uuteen kotiinsa ja talon ensimmäiset sävelet molemmissa saleissa kuullaan juuri heidän soittamanaan. Jatsiti Turku tuo Fugaan rytmimusiikin vahvan ja kansainvälisen äänen. Avajaisohjelmistossa kuullaan muun muassa maailmalla kovassa nosteessa oleva laulaja, säveltäjä Michael Mayo yhdessä Umon kanssa. Turun musiikkijuhlat puolestaan tarjoilee avajaisohjelmistoon poikkitaiteellista sisältöä. Turkulaislaulaja Robin Pakkaleen, pianisti Iiro Rantala ja palettitanssija Atte Kilpinen esiintyvät yhdessä triona tavalla, joka kuvaa hyvin sitä, mitä Fuga haluaa olla. Loppuvuodesta juhlistetaan myös kotimaisia legendoja, kuten Pepe Wilberin pitkää uraa sekä Atelier-salin monipuolisia mahdollisuuksia hyödyntää rohkeasti. Yhteisillä keikkailloilla kohtaavat esimerkiksi F ja Pesso sekä Grande Mahogany ja Rebecca Holly. Ja katse ulottuu myös pidemmälle, kun SKR järjestää kesällä 27 Fugassa kansainvälisesti arvostetun Miriam Helin laulukilpailun, joka tuo Turkuun nousevia tähtisolisteja eri puolilta maailmaa. Nämä eivät ole vain nimiä ohjelmistossa. Nämä ovat tekijöitä, joiden kanssa rakennamme Fugaa yhdessä. Tämä on samalla kutsu seuraaville kumppanuuksille. Jos sinulla on idea, tapahtuma, sisältö tai yhteisö, joka tarvitsee tilan ja yleisön, Fuga haluaa olla se paikka. Tämä talo on alusta ja alusta elää vain, jos sitä käytetään rohkeasti. Fugan avajaisfestivaali alkaa loka-marraskuun taitteessa. Kaiken musiikin koti avataan kutsumalla kaupunkilaiset tutustumaan uuteen musiikkitalonsa opastetuilla kierroksilla sekä monipuolisella kattauksella konsertteja, keikkoja, maksutonta ohjelmaa lokakuulta marraskuun loppuun. Haluan nostaa vielä yhden asian, joka on meille erityisen tärkeä. Fuga on avoin kaupunkitila. Meille avautuu myös pari uutta ravintolaa. Tänne voi tulla myös ilman konserttilippua. Voi poiketa, voi olla, voi istua ja aistia. Voi tulla illalliselle Fridaan tai lasilliselle Finoon. Fuga ei ole vain iltakohde, se on osa kaupunkia ja arkea. Se tekee tästä paikasta elävän, se tekee siitä aidosti kaikkien. Ja tänään tämä kaikki alkaa konkretisoitua ja näkyä ulospäin. Nyt Fuga ei ole enää vain tulevaisuutta, nyt se on myös nykyhetkeä. Tästä tämä vasta lähtee. Edessä on kevät, jossa Fuga alkaa näkyä ja kuulua yhä enemmän. Edessä on avajaisfestivaalit ja edessä on vuodet, joissa tästä tehdään yhdessä jotain ainutlaatuista. Ajattelen, että tämä on kaunis ja jännittävä hetki olla mukana. Tervetuloa Fugaan, kaiken musiikin kotiin. Kuten Samppa tuossa sanoi, kaiken musiikin koti. Sitä Fuga ennen kaikkea on. Mutta on varmasti niin, että kukaan muu ei ole odottanut yhtä hartaasti Fugaa musiikkitalon rakentumista kuin Turun Filharmoninen orkesteri. Siitä tulee ennen kaikkea heidän uusi kotinsa. Turun Filharmonisen orkesterin TFOn intendentit Nikke Isomöttönen ja Charlotta Kivistö kertovat meille seuraavaksi, mitä tarkoittaa, kun TFO saa luvan muuttaa Aninkaistenmäeltä Kulttuurirantaan. Tämän hetken merkitystä Turun Filharmoniselle orkesterille ei voi liikaa korostaa. Muutto Fugaan on pitkän odotuksen täyttymys. Tästä on puhuttu, tätä on toivottu ja tätä on odotettu vuosikymmenten ajan. Ja nyt siihen on myös valmistauduttu huolella. Fuga aloittaa kaikin tavoin uuden aikakauden orkesterin elämässä. Se, millaisissa olosuhteissa musiikki syntyy ja millaisena se koetaan, muuttuu kokonaan. Musiikkitalon tiloilla ja olosuhteilla on keskeinen merkitys muusikoiden työskentelylle. Orkesterikonserttien perusta lepää muusikoiden itsenäisen harjoittelun varassa ja Fuga tarjoaa erinomaiset tilat myös yksilöharjoitteluun.
Hyvät olosuhteet tarkoittavat terveellisiä, turvallisia ja käyttötarkoitukseen mukaan suunniteltuja tiloja, toimivia varastotiloja ja sosiaalitiloja sekä myös oikeita lämpötiloja ja oikeaa kosteutta herkille ja arvokkaille soittimille. Nämä eivät ole mukavuustekijöitä, ne ovat suoraan yhteydessä siihen, miltä orkesteri kuulostaa. Kun olosuhteet ovat kunnossa, muusikot voivat tehdä työnsä entistäkin paremmin. Fuugassa kaiken ytimessä on akustiikka. Konserttisali on aivan keskeinen osa orkesteria. Sali on yksi instrumentti. Se soi orkesterin kanssa ja sen tukena. Hankkeen alusta lähtien päämääränä on ollut, että Turkuun lähdetään suunnittelemaan ja rakentamaan konserttisalia, joka tulee kuulumaan maailman parhaimmistoon. Hyvä akustiikka on edellytys sille, että orkesteri voi tehdä työnsä hyvin. Konserttisalin sydän on esiintymislava ja Fuugassa lavan suunnittelussa on kiinnitetty erityistä huomiota siihen, että muusikot kuulevat toisensa mahdollisimman hyvin. Yhteissoitto tarkentuu, herkkyys kasvaa ja orkesterin sisäinen musiikillinen kommunikaatio kehittyy. Se, mitä lavalla syntyy, välittyy saliin tasapainoisena, rikkaana ja elävänä sointina. Tämä merkitsee valtavaa muutosta myös yleisölle. Viimein me kaikki saamme salin, jossa orkesteri kuulostaa siltä, miltä sen kuuluu. Konserttitilanne rakentuu esiintyjien ja kuulijoiden yhteyden varaan, eikä tätä elävää ja jaettua kokemusta voi tavoittaa samanlaisena tallenteilta. Fuugassa musiikki tulee lähelle ja kuulija tulee soinnin ympäröimäksi. Suuren sinfoniaorkesterin laaja dynaaminen skaala tuntuu kehossa. Fuugan kauniit ja esteettömät tilat nostavat konserttielämyksen toiselle tasolle ja tilat antavat meille mahdollisuuden kohdata yleisömme uudella tavalla myös konserttisalin ulkopuolella. Tänään TFO on loistavassa iskussa. Meillä on 74 muusikkoa, joilla on valtava halu näyttää, mihin tämä orkesteri pystyy. Odotus on kihelmöivä. Muusikot ovat olleet sitoutuneesti mukana projektissa niin vaikuttamassa niihin päätöksiin, joilla Fuuga on saatu aikaan, kuin suunnittelemassa tiloja yhteistyössä arkkitehtien kanssa. Fuuga antaa meille puitteet kehittyä orkesterina uudelle tasolle. Uskallamme luvata, että Fuugassa TFO soittaa paremmin kuin koskaan. Samalla orkesterissa tulee yhä kiinnostavampi kumppani niin kotimaisille kuin kansainvälisille huippuvierailijoille, ja sellaisia tullaan näkemään täällä aikaisempaa enemmän. Tässä hetkessä on helppo olla ylpeä, onnellinen ja kiitollinen. Fuuga on syntynyt erinomaisessa yhteistyössä suunnittelijoiden, rakentajien, päättäjien ja käyttäjien kesken. Turussa ymmärretään kulttuurin merkitys, myös sen strateginen merkitys kulttuurin ja kaupungin kehittämisessä. Turun Filharmonisella orkesterilla on pitkä historia, joka juontaa vuoteen 1790 saakka, aikaan, jolloin Mozart ja Beethoven olivat nykymusiikkia. Olemme pitäneet klassisen musiikin ajankohtaisena jo lähes 2,5 vuosisadan ajan, ja nyt on jälleen aika astua uuteen. Fuugassa klassinen on yhä ajankohtaisempaa. Uudessa huippuakustiikassa klassikot syttyvät eloon, harmonia huumaa ja sointi syleilee kuulijaa. Fuugan konserttisalin avajaiskonserteissa estraadille nousee sopraano Karita Mattila. Orkesteria johtaa ylikapellimestarimme Jon Sturgård ja aivan ensimmäiset sävelet ovat Richard Wagnerin Nürnbergin mestarilaulajat oopperasta. Ilta päättyy Jean Sibeliuksen Lemminkäisen kotiinpalun sävelin. Haluamme näillä ensimmäisillä konserteillamme esitellä uuden kotisalimme sointia suuren sinfoniaorkesterin voimin. Ohjelmisto on rakennettu keskeisestä sinfoniaorkesterikirjallisuudesta ja se tarjoilee mahdollisimman monipuolisesti erilaista estetiikkaa sibeliaanisista ja wagneriaisista sävyistä aina ranskalaiseen värikylläisyyteen ja aikamme musiikkiin. Fuugan alkuaikoihin on myös luvassa meheviä kantaesityksiä. Ensimmäinen niistä kuullaan avajaiskonserteissa ukrainalaisen Viktoria Poljevan Rauhaa tarkoittava Eirene. Avajaishuuma jatkuu tammikuussa, jolloin kantaesityksensä saa säveltäjä Outi Tarkiaisen uusi suuri teos, TFOn tilaussävellys. Mutta siitä ja muista kevään konserteista lisää kesän jälkeen. Jatkamme myös Fuugassa rakastettua TFO-leffassa sarjaa. Ensimmäisenä on vuorossa paljon toivottu jouluklassikko Yksin kotona.
Fuga mahdollistaa teknisesti haastavampien elokuvakonserttien toteuttamisen, joten tulevaisuudessa on luvassa monia yleisön toivomia hittielokuvia. Fugan nykyaikainen esitystekniikka antaa meille myös aivan uusia mahdollisuuksia. Kattavan valokaluston, crossover-tuotantojen vaatiman sähköisen äänentoiston ja suuren valkokankaan lisäksi ainutlaatuinen asia on orkesterimonttu. Orkesteri saadaan laskettua piiloon lavan tason alapuolelle, jolloin koko lava saadaan hyödynnettyä näyttämötoimintaan, vaikkapa oopperaan. Pienen salin eli atelieen myötä voimme järjestää kamarimusiikki- ja resitaalikonsertteja nyt ensi kertaa ihan omassa olohuoneessamme. Syksyllä järjestämme 2 kamarimusiikkikonserttia, jotka avautuvat myyntiin myöhemmin keväällä. Atelier voi myös palvella eräänlaisena laboratoriona uusille konserttikonsepteille. Fuga mahdollistaa entistä paremmin erilaiset maksuttomat matalan kynnyksen tapahtumat. Olemme aktiivisesti mukana avajaisfestareilla ja soitamme aivan ensimmäiset ikinä Fugassa kuultavat sävelet. Tänä syksynä myös Turun kaupungin itsenäisyyspäivän juhlakonsertit soivat ensi kertaa Fugassa. Fuga on kaiken musiikin koti. Se on syntynyt onnellisten tähtien alla ja yhteistyö Kulttuurirannan, Sampan ja muiden kumppanitoimijoiden kanssa on ollut ihanan helppoa. Keskustelemme yhdessä ohjelmistoista ja teemme parhaamme sen eteen, että musiikkitalo Fuga palvelee yhteistä yleisöämme mahdollisimman hyvin. Me kaikki Turun Filharmonisessa orkesterissa olemme todella iloisia ja ylpeitä siitä, että saamme toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi uuteen kotiimme syksyllä. Itse aitona Heidekenillä syntyneenä turkulaisena ja suurimman osan elämästäni täällä eläneenä olen oppinut suhtautumaan paikallisten rakennushankkeiden havainnekuviin pienen skeptisismin turvin. Myös Fugan kohdalla muistan todistaneeni keskusteluita, joissa pohdittiin havainnekuvan ja lopullisen rakennuksen välistä yhteyttä, kuin myös sitä, että mahtaako rakennus edes mahtua suunnitellulle tontilleen. Fuga on luonnollisesti musiikkia ja kulttuuria, mutta se on myös arkkitehtuuria, joka jatkossa värittää olennaisesti kaupunkimme siluettia. Ideoista, suunnittelutyöstä, taiteesta ja musiikkitalon yhteisöllisyydestä meille kertoo seuraavaksi pääsuunnittelija Tuomas Silvennoinen PES-arkkitehdeiltä. Puhe arkkitehtuurista ja musiikista on useimmiten aika turhaa. Molemmat on sellaisia asioita, jotka täytyy kokea, ja nyt se kokemisen ja kokemusten hetki alkaa lähestyä. Mä voin kuitenkin sanoa muutaman sanan tästä suunnittelutyöstä ja siitä, miten tähän on päädytty. Akustiikka on tullut tässä jo mainittua ja todellakin kaikki alkoi akustiikasta. Tavoitteena tehdä paras mahdollinen tila klassiselle musiikille oli lähtökohta suunnittelutyön aloitukselle yhdessä akustikkojen kanssa. Ja tällaisen konserttisalin suunnittelu lähtee siitä, että määritellään sen salin päämitat, jotta siellä on riittävä pituus, ei liian suuri leveys, riittävästi tilavuutta, joka mahdollistaa musiikin esittämisen ja kuulemisen mahdollisimman hyvin. Ja nyt on myös todistettu, että tämä kaikki mahtuu tuonne tontille. Eli akustiikka todellakin on kaiken ytimessä. Kaikki muu on oikeastaan rakennettu ja suunniteltu ja rakennettu sitten sen akustiikan ja sen suuren salin akustisten tarpeiden ehdolla ja sen ympärille. Asiakasvirrat, huoltoratkaisut, muusikoiden tilat, ravintolat. Ja meillä tässä on ollut ajatus mukana alusta asti, ajatus joesta. Ja nämä salit on vähän niin kuin sellaisia isoja rantakiviä, jotka sitten ohjailee ihmisvirtoja siellä salien ja
jokimaiseman välissä. Toinen iso asia on tietysti paikan henki ja se, että miltä se rakennus näyttää ja miten se koetaan tässä aikamoisen arvokkaassa ympäristössä kaupunginteatterin ja museon välissä. Ja siitä nyt syntyy väistämättä sellainen kulttuurinen maamerkki. Ja meillä oli tavoitteena, että se yhtäältä tietysti sopeutuu hyvin siihen ympäristöön, mutta myös on oma persoonallinen rakennuksensa omalla paikallansa. Muutama sana arkkitehtuurista, joka on taidemuotona aika paljon niin kuin kaikki muutkin taiteet, jotka on luonteeltaan uutta luovia. Mutta arkkitehtuurissa on ehkä sellainen erikoispiirre, että kyse on aina yhteensovittamisesta. Se tarkoittaa erilaisten teknisten asioiden yhteensovitusta, koska rakennukset on aina hyvin teknisiä järjestelmiä. Mutta se tarkoittaa myös ihmisten tarpeiden ja erilaisten käyttötarkoitusten yhteensovittamista. Ja se tarkoittaa sopeutumista olosuhteisiin, on ne sitten minkälaiset tahansa. Ja kaikki se onnistuu vain yhteistyön avulla, joka myös tuossa aikaisemmassa puheessa tuli mainittua. Ja se on oikeastaan arkkitehdin työn, suunnittelutyön ja myös rakentamisen ytimessä. Siinä on paljon samaa kuin orkesterin toiminnassa. Jokaisen täytyy tietää oma roolinsa ja kunnioittaa toisen työtä. No sitten tietysti sitä voidaan tarkastella sitä yhteistyötä paljon niin kuin laajemmassa kuvassa yhteisöllisyytenä. Arkkitehtuuri on yhteisöllinen ja sosiaalinen taidemuoto. Me tehdään aina jollekin toiselle jotain, jonkun toisen käyttöön ja vieläpä toisten rahoilla. Ja se luo tietysti paineita kaikelle tekemiselle ja pitää riman korkealla. Mä oon tosi onnellinen ja ylpeä ja odotan kovasti sitä, että se kattoterassi aikanaan aukeaa. Se on tämän hankkeen lahja kaupunkilaisille ja niille, jotka vierailee Turussa. Sieltä tulee olemaan huikeat näkymät ja Samppa kumppaneineen tulee järjestämään sinne varmasti monia hauskoja tapahtumia. Ehkä tähän loppuun haluaisin muistuttaa, että siellä on kova tohina työmaalla. Siellä on noin 200 ihmistä, miestä ja naista parhaillaankin töissä ja aika kovissa olosuhteissa. Ja heitä on syytä muistaa ja kiittää ja tsempata, että tämä loppukiri saadaan kunnialla maaliin ja päästään avaamaan musiikkitaloa ja osallistumaan erilaisiin tapahtumiin. Kiitos paljon. Musiikkia, arkkitehtuuria, ruokaa. Fugalla on laaja ja monipuolinen identiteetti, brändi. Kulttuurirannan myynti- ja markkinointijohtaja Satu Laakso, miltä Fuga näyttää? Me ollaan etuoikeutetussa asemassa täällä Kulttuurirannassa, kun voidaan joka päivä katsoa, kuinka meidän vieressä Fuga nousee ja valmistuu. Nyt te olette tänään kuulleet, mitä kaikkea on tulossa, ja nyt pientä esimakua siitä, että miltä Fuga tuntuu. Miltä tuntuu kaiken musiikin koti, kun se puhuu, kutsuu luokseen ja soi. Fuga on rohkea, avoin ja ennakkoluuloton. Se rikkoo rajoja, mutta samalla pitää kynnyksen matalalla. Fuga on kaikille, niin ensikertalaisille kuin aivan uusillekin kävijöille. Niin klassisen musiikin ystäville kuin uusia rytmejä etsiville. Tänään on suuri päivä. Tänään Fugan verkkosivut aukeavat. Tänään aukeaa lipunmyynti. Kello 12 on mahdollista tehdä ensimmäisiä varauksia syksyn ohjelmistoon.
tänään fuuga herää henkiin. Tervetuloa tutustumaan, tervetuloa fuugaan, kaiken musiikin kotiin. Aamupäivää on pakko kiinnittää huomio yhteen pieneen epäkohtaan. Olemme kuulleet puhetta niin fuugan merkityksestä, tulevaisuudesta, ulkonäöstä kuin brändistäkin. Kaikki merkityksellisiä asioita ehdottomasti, mutta kun kyseessä kerran on musiikkitalo, niin se pieni epäkohta, lisää musiikkia, eikö vain? Ja olkaa hyvät, Flame Jazz Tagine ja TFO.
Flame Jazz Tagine ja Turun Filharmoninen orkesteri. Näihin sielukkaisiin kuulokuviin päätämme lanseeraustilaisuuden virallisen osuuden. Orkesterit tarjoilevat meille vielä toisen kappaleen, jonka aikana tai jälkeen pyydän teitä kaikkia siirtymään Kaupunginteatterin yleisölämpiön puolelle. Siellä ikkunoista avautuu kaunis talvinen näkymä Turun Aurajokimaisemaan sekä tulevaan Fugaan. Lämpiön rauhallisemmissa osissa myös mahdollisuus haastatella Fugan avainhenkilöitä. Minun, Kulttuurirannan ja kumppaneiden puolesta suuri kiitos teille kaikille. Antoisaa Runebergin päivän jatkoa. Fugan matka alkaa nyt. Thank you.